Moi, mun nimi on Jani Somero ja olen Piraattipuolueen aktiivi. Tässä jaksossa keskustelemme avoimesta päätöksenteosta ja teknologian hyödyntämisestä päätöksenteon tukena. Kanssani on keskustelemassa Piraattipuolueen aktiivit Janne Paalijärvi ja Raul Plommer. Meillä on nyt Euroopassa ja Suomessa ihan ennennäkemätön aalto erilaisia mielenosoituksia ja ihmiset on ihan selvästi tyytymättömiä. Mistä tämä johtuu? Ensisijaisesti mun mielestä johtuu ennen kaikkea siitä, että nämä nykyhallituspuolueet on pyörtänyt lähes kaikki ennen vaaleja antamansa lupaukset. Okei. Onko Piraattipuolueella minkäännäköistä korjausliikettä tähän näin, että enää ei niitä pyörittäisi niin paljon? No, yksi ratkaisu olisi ainakin sellainen, että tehtäisiin päätöksenteosta avoimempaa, jotta ihmiset voisivat vaikuttaa niihin päätöksiin ennen kuin ne on tehty. Ettei niitä tarvitsisi lukea lehdestä, että jaha, tällainen meni läpi. Okei. Onko sulla jotain esimerkkiä jostain salaisista neuvotteluista, mitä nyt oltaisiin käyty? No, pari esimerkkiä nyt tulee ensimmäisen mieleen. Ainakin tämä TTIP-sopimus oli sellainen, missä ainoastaan kansanedustajat saa mennä vartioituun huoneeseen tunnin ajaksi lukemaan TTIP-sopimusta. No. Ja ne ei sen jälkeen saa keskustella siitä kenenkään asiantuntijoiden kanssa. Niin mitä sä luulet, kuinka monta ihmistä meillä on kansanedustajana, joka osaa sekä lakia että kansantaloustiedettä? Toinen hyvä esimerkki olisi valiokuntakäsittelyt, että kaikki Suomen lait säädetään valiokuntakäsittelyn kautta, joka automaattisesti pidetään suljettuja ovien takana. Sitten kun mennään tähän avoimeen päätöksentekoon, niin onko siinä joku keino, millä tavalla sitä voitaisiin helpottaa, koska se kuulostaa mun mielestä siltä, että me joudutaan palkkaamaan todella monta byrokraattia taas tekemään erilaista paperityötä. Mä sanoisin, että me voidaan käyttää teknologisia ratkaisuja. Nykyään me voidaan periaatteessa seurata ihan reaaliajassa, että minkälaisia kokouksia ja päätöksiä on tulossa eri hallintotasoilla. Ja muutenkin tämä kulttuuri pitäisi mennä semmoiseksi, että ei pitäisi erikseen joutua jokaista päätöstä nyhtämään pahimmassa tapauksessa vaikka joltain hallinto-oikeudelta, vaan niiden pitäisi tulla internettiin ihan silleen by default. Ja lisäksi piraatit on itse hyvä esimerkki avoimesta päätöksenteosta. Esimerkiksi kaikki piraattien hallituksen kokouksia voi seurata reaaliaikaisesti netissä. Onko piraattipuolueella erityisosaamista teknologian saralla? On. Hyvin paljon on piraattipuolueella annettavaa. Etenkin tällaista niin sanottua tietoteknistä hankintaosaamista, joka tarkoittaa sitä, että jos kuntiin ollaan hankkimassa esimerkiksi jonkinlaisia uusia tietojärjestelmiä, niin piraateista kyllä löytyy asiantuntemusta siihen, että oikea ja kustannustehokas järjestelmä tulee hankittua. Okei. Tuoko teknologia minkäännäköisiä haasteita? Tuo myös haasteita. Ja yksi haaste on se, että teknologian avulla valitettavasti pystytään valvomaan hyvin tarkasti sitä, mitä ihmiset tekevät internetissä. Valvontaa suorittavat ja harjoittavat sekä kaupalliset tahot että myös valtiolliset tahot. Ja meidän mielestä ihmisillä pitäisi olla oikeus yksityisyyteen. Okei. Eli mitkä olisi piraattipuolueen keinot, että tätä seurantaa ei tehtäisi niin laajasti? No, tähän on olemassa tietoteknisiä ratkaisuja, ja meidän pitää luonnollisesti tuoda nämä ratkaisut esiin. Piraattipuolueen tulee opastaa ja valistaa ihmisiä näiden käyttöönotossa. Ja myös meidän täytyy, jos on ja kun on väärinkäytöksiä, niin meidän täytyy olla tuomassa näitä päivänvaloon. Ihmisillä tulee olla oikeus omiin tietoihinsa, olisi sitten valtion tai yrityksien hallussa. Kyllä, kuulostaa hyvältä ja oli tiukkaa tavaraa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.